Tervetuloa! Eli ollaan täällä Kari Salmen luomutilalla ja me ollaan 2013 vuonna tultu tänne tilalle mun miehen kanssa ja meidän kolme lapsen kanssa ja silloin ostettiin tää mun vanhemmilta. Mun vanhemmat viljeli täällä pääsääntöisesti viljaa ja eläimenä oli lampaita silloin. No silloin kun EU mentiin, niin silloin sitten vanhemmat laittoi lampaat pois. Sitten ne mietti silloin, että mitä ruvetaan tekemään, niin tuohon meidän vanhaan kivinavettaan äiti ja isä sitten teki tämmöisen perunan jatkojalostavan, eli ne rupesi siinä sitten kuorimaan perunaa ja porkkanaa. Ja se oli silloin jo niin kuin hyväksytty elintarvikehuoneistoksi. Kuorittiin kyllä mekin perunaa siinä alkuajoissa vuoden verran, mutta ei saatu sitä kannattavaksi. Ja tosiaan sitä ennen oli tullut meille se ylämaan karja. Ja teurastutettiin muualla eläimet. Sitten ruvettiin miettimään, että mitä me voitaisiin tuossa navetassa tehdä, kun se oli tyhjillään. No sitten toisessa vaakakupissa oli sitten se, kun eläimiä kuskattiin aika kauaskin teurastukseen. Niin sitten mä rupesin vaan sit siinä miettimään Teron kanssa, että olisiko tuohon navettaan mahdollista saada pientä teurastamoa siihen, että saataisiin omat eläimet tehtyä siinä lähellä ja sitten mahdollisesti sitten muidenkin eläimiä. Siitä se sitten niin kuin lähti se suunnittelu. Että vanha kivinavetta ja yli metrin levyiset kivet siinä ympärille, niin tavallaan niiden sisälle sitä piti ruveta sitten rakentamaan sitä teurastushommaa. Ja aloitettiin sillä, että kierrettiin mahdollisimman monella toisella pienellä teurastamalla ja katsottiin, minkälaisia tiloja niillä on. Ja mitä mahdollisesti lupia me tarvitaan, miten se niin kuin lähtee pyörimään se prosessi siinä. Perinteinen rakennuslupa tietenkin tarvittiin, ympäristölupaa ei tarvittanut siihen. Ne oli tavallaan niin kuin siihen rakentamiseen liittyvät luvat. Mutta siinä justiin saneli paljon tuo, kun meillä oli siinä valmiiksi niin valetut pohjat, ettei tavallaan niitä viemärilinjoja voinut hirveästi siellä muuttaa ja piti miettiä, mihin menee kaikki jätevedet, miten kerätään vedet ja muut. Se oli ihan omaa semmoista tiedon kaivamista netissä ja niiden rakenteisiin ja pohjapiirrokseen. Paljon käytin sitä tavallaan tietotaitoa, mitä muilla teurastamoilla nähtiin. Että itse suunnittelin ja mietin, että miten se eläin täällä nyt kulkisi ja miten se menisi täällä ratoja pitkin ja mistä ne tulee ja miten kerätään vedet ja muut, mihin suuntaan lähtee sivutuotteet ja mistä sitten tulee valmis liha. Siihen ei tällä alueella harmittavasti saanut mistään apuja. Kyllä mä silloin vannoin, kun mä sitä rakensin, että jos joku joskus multa kysyy jotakin, niin mä kyllä annan kaiken apu. Että siinä sen tajus, että miten hyödyllistä se tavallaan sen käytännön arjen pyörittämisen suhteen olevat kaikki ratkaisut, miten tärkeitä ne on tuossa työssä. Että se, sieltä tulee tavallaan ne vastaavasti kaikkiin mittoihin, vaikka taidotushäkkiinkin. Että ihan semmoisia, ei niitä ole missään tavallaan. Että mikä se on se hyvä ja missä se niin homma toimii. Joo, siis Hyrrässä hain ihan tätä yrityspuolen tukea. Ja se oli, oliko se nyt 30% mitä se saa. Mutta siinäkin oli se, että sen saa vaan uusiin hankintoihin. Että että nythän se, sitten kun me saatiin valmiiksi toi rakennut, niin sehän muuttuu. Että sen saa jopa sen saa käytettyihin. Että meillä kävi sitten sillä lailla, että kun tuolla Hämeenlinnan näillä Hattulassa lopetti yksi pienteurastamo, niin siellä sitten ne myi kaiken irtaimiston, kattoradat, mitä nyt on sahoja, hissejä ja muita, niin siinä mun piti puntaroida, että hommataanko uudet ja saadaan se tuki siihen, vai ostetaanko noin käytetyt ja vanhat, että semmoista piti miettiä. Mutta sitten niin leikkaamiseen liittyviä koneita ja laitteita, niin ne ostettiin sitten, no ei ihan kaikki, mutta ostettiin sitten uutena jonkin verran, siihen sai sitten sitä tukea. Et yrityspuolen tuki. Me käytiin lihanjalosta ja ammattitutkinto, mikä oli sitten niin kuin aikuispuolen kautta. Meillä oli muutaman kerran kuukaudessa oli opiskeluja sitten Hämeenlinnassa ja sitten siihen liittyvästi työssä oppimista. Nyt ollaan itsessään tämä tila on tämä teurastushalli ja tuossa mun selän takana on sitten se tila, mihin eläimet tulee sitten teurastusta edeltävänä päivänä odottamaan. Naudoille on 3 häkkiä siinä, että saadaan maksimissaan se 3 nautaa otettua ja sitten kahdeksoille lampaille tehdään sitten molemmille reunoille niin kuin karsinat, niin laitetaan sitten pahnoja ja ruuat ja vedet odottamaan. Sitten kun tulee sen ensimmäisen tai seuraavan nauran vuoro, niin avataan sitten noita väliportteja ja jokainen saa mennä niin kuin omalla painollaan eteenpäin. Ja tosiaan tämä hetki on se tainnutushäkki, missä se eläin ei sitten enää odota. Eli siinä sitten tapahtuu se tainnutus. Mutta sitten karitsat tuodaan sitten otetaan semmoisella liinalla yleensä jalkojen väliin tavallaan rauhoitetaan se siihen ja tuodaan sitten tähän ja tässä tainnutetaan sitten karitsat. Ja yleensä aina semmoinen tilanne, että niin kuin naudan ja lampaankin suhteen, että
annetaan sille semmoinen hetki siinä aikaa, että se rauhoittuu, että sitä lammasta rapsutellaan ja nautaa rapsutellaan. Ja muutenkin se tilanne on semmoinen, että se yritetään pitää mahdollisimman rauhallisena, että se ei pelkää. Se on se A ja O, että siellä ei missään vaiheessa meillä pelkää, eikä se tunne kipua, eikä siihen satu. Siitä lähdetään, sillä meidän teurastusmäärät ei olekaan niin isot, että tavallaan annetaan aikaa sille eläimelle, että täällä ei hosuta missään vaiheessa. No sitten tainnutuksen jälkeen se eläin nostetaan takajalasta ylös pinssillä ja sitten verenlasku heti välittömästi siihen perään. Sitten ruvetaan tässä tilassa sitä nylkemään ja nylkemisen jälkeen se vedetään taas pinssillä sitten nauta ylös ja lammas sitten tuolla pienemmällä vinssillä ja sitten Tero suolistaa sen ja suolistuksen jälkeen sitten tuonne vaakalle ja vaaka punnitsee sitten sen ruhopaino. Meillä tämä tila on näin matala, tai tuo ruhokylmi on matala, tämä teurastusosa on korkea, ruhokylmi on matala, niin nauta joudutaan sitten laittaa vielä niinku, tavallaan keskeltä katki niinku neljänneksi. Eli jokainen jalka roikkuu niinku omassa koukussa, että me saadaan se tuonne ruhokylmi. Lammas, karitsa menee hyvin tuossa, että toi on kiva matala siihen liikutella karitsaa. Mitä se ottaa aikaa, niin yleensä siitä tilanteesta, kun se nauta otetaan tosta ja sitten se ruho on tuolla kylmiössä, niin menee semmoinen pari tuntia per nauta meillä. Karitsaa menee suurin piirtein 20 minuuttia, puoli tuntia, kun se on tuolla kylmiössä. Eli jos karitsa on kyseessä, niin se tulee samalla kuin nauta, tuolta koukussa riippuen tähän tilaan. Sitten sitä karitsaa, nauta leikataan aika isolta osin tuossa koukussa roikkuja, mutta karitsa sitten ihan tähän pöydälle ja vannessahan ruvetaan laittamaan osia. Tässä on sitten keskellä meillä nämä lihalaatikot, mihin sitten laitetaan jauhelihaleikot. Sitten kun se on leikattu, niin sitten meillä on tässä sellainen tapa, että me laitetaan suoraan pakettiin. Meillä on tavallaan semmoista välikylmiä, mihin vietäisiin sitten se paane, vaan tämä sitten rupeaa vakuvoimaan sitä ja ihan saman tien sitten laita vielä etiketit siihen. Eli tavallaan se lähtee tästä tilasta suoraan sitten tuonne valmiin tavaran kylmiöön meille. Jauhelia hoitaa sitten eri päivänä, kun itse leikkuu päivä, koska tämä laitetaan sitten kylmempään tilaan, mutta me aloitetaan tässä. Eli ihan tässä on meidän jauhelihamyllyjä. Ja saman tien jauhelihassakin samalla lailla kuin sitten kokolihoissa, niin laitetaan suoraan sitten vakuumiin ja etiketit päälle ja sitten kylmiöön. No siis joo, ensimmäisen ihan eka teurastusviikkoon, niin sen jälkeen meillä oli sitten yksi viikko pidettiin väliä ja muutettiin hiukan noita teurastushallin palkkeja tuolla katossa. Että vähän kulmia säädettiin. Mutta oikeastaan muuta ei ole tarttunut sitten muuttaa. Ja totta kai kaikkein pientä on semmoista, että voisi olla jotkut pintamateriaalit vähän erilaista, mutta näillä mennään nyt mitä tehtiin. Että se oli kanssa iso prosessi. Siihenkään ei ole mitään valmista sapluunaa eikä pohjaa, eli se lähettiin. Ja sehän tehdään aina teurastamokohtaisesti, ja se on ihan laitoskohta, jokaisella on omat tavat. Siinä tavallaan kuvataan se, että miten se homma lähtee tuolta siitä, kun se eläin tulee ja kun se lihapaketti lähtee. Ja jokaisessa laitoksessa se on omanlaisensa. Sitähän päivitetään sitten, jos joku homma täällä vähän muuttuu, niin sitten se päivitetään omavalvontaan. Se on tavallaan tämä homman niin kuin ydin, siinä kuvataan mitä täällä tehdään, ihan kaikki vaiheet. Meillä on kyllä tosi kiva tarkastava eläinlääkäri, se on niinku laitosvalvoja ja sitten on tavallaan tämän teurastuksen ja lihantarkastuksen valvoja. Se on Kuhmosten kunnan eläinlääkäri, on niinku normaalissa arjessa, mutta sitten se käy siinä ohessa tekemään nämä meidän hommat. Että meille sunnuntai-iltana tulee eläimet, kyllä se siinä 4 ja 6 välillä. Miten sovitaan, miten tilalle sopii, oma eläin taas yleensä vähän myöhemmin, jos tehdään se. Sunnuntai-iltana eläinlääkäri tulee tarkastamaan sen elävänä. Se on 100% korvaus, kun se on pyhä, mutta sekin me ollaan sitten puntaroitu sillä lailla, että me pystytään sitten... No ensinnäkin se, että kun se eläin tulee sunnuntai-iltana siihen, niin se tavallaan tulee siellä, se rauhoittuu siellä, se näkee sen paikan ja sitten meillä annetaan aina heinät totta kai sinne ja vedet, niin se tavallaan rauhoittuu se eläin siihen itsessään siihen paikkaan. Niin kun se, että se tulisi maanantai aamulla meille aikaisin ja sitten otettaisiin suoraan ruvettaisiin ottamaan sitten sinne teurastukseen niitä. Sunnuntai-ilta sen takia just, että se eläin rauhoittuu siihen ja sitten se, että pystytään maanantaina aloittaa sitten jo aikaisin aamusta ne työt. Et sitten maanantaina, kun ollaan teurastettu, niin vähän riippuu eläinmäärästä, mutta se tulee siinä 3-4 aikaan. Sitten joskus menee myöhempään, mutta sitten tulee tarkastamaan sitten lihan. Kahdestaan siis tehdään ja mulla ei ole tainnutuslupaa, että Tero tainnuttaa ja pistää, mutta sitten molemmilla on niin lupa tavallaan hakea se eläin, että siihen tarvitsee oman luvan, kun se tuodaan siihen tainnutustilanteeseen.
Mutta siitä verenlaskusta eteenpäin sitten tehdään molemmat. Eli kahdestaan tehdään ja työntekijöitä ei ole. Me ei saatu työntekijää, haettiin toki siihen, mutta ei sitten löytynyt tästä läheltä semmoista, joka haluaisi tavallaan osa-aikaisesti tulla tuonne. Meillä on tavallaan se alkuviikko varmaan sitä, olisi ollut sen työntekijän tarvetta. Niin nyt sitten ollaan suhteutettu se teurastettava eläinmäärä siihen, että me keritään tekemään ne kahdestaan. Eli jos me tehdään vaikka pelkkää karitsaa, niin 20-25 karitsaa otetaan siihen teurastukseen. No sitten jos tehdään pelkkää nautaa, niin meillä on 3 naudalle odotustilat siellä, että se on se maksiminautamäärä, mikä mahtuu sitten. Sitten jos on niin molempia, niin saattaa olla niin kuin tälläkin viikolla, niin oli yksi nauta ja sitten oli karitsaa. Että tavallaan sitten suhtautetaan se, että keritään tekemään. Että yhdestä 3 nautaa me teurastetaan niin kuin kuukaudessa omia. Jonkin verran menee ravintoloihin, sitten on pari semmoista jälleenmyynti, tai itse 3 jälleenmyyntipaikkaa, mutta sitten kaikki loput myydään ihan suoraan yksityisille. Kokeillaan tavallaan markkinointia pitää, niin kuin, ei tavallaan koko ajan tehdä, mutta niin kuin pitää sitä koko ajan yllä. Että välillä jos rupeaa jotakin lihalajia kertymään tuonne, niin sitten mä saatan ottaa johonkin yhteyttä, johonkin ravintoon, jos teillä on tarvetta tämmöiselle lihalle. Mulla on tämän ja tämän verran tätä, vaikka kieltä, mulla on 20 kiloa kieltä, jos sulla tarvitaan. No siis se menee kyllä justiin tälleen, että välillä tuntuu, että lihaa kysytään ihan hirveästi ja moneen paikkaan. Silloin tulee se, että jees, että ihanaa, että tämä niin kuin liikkuu tämä liha. No sitten välillä tulee vähän silleen, kun itsellä on hirveä väsymys tai jotain, niin sitten just tuntuu, että mihinköhän mä saan tämän herän kaupattua. Että se menee hyvin siis silleen aaltoilevasti, mutta ei meillä pakkase ole jäänyt ikinä lihaa. Sille on kyllä kivasti. Ja siis, jos teurastuksesta puhutaan, niin siis siellä välillä sitten kun joku krappaa, niin rupeaa krappaamaan moni asia. Päivät on vaihtelevia ja viikot ja kuukaudet. Ja virheistä oppii. Että varsinkin se eka vuosi oli kyllä semmoisia, että kyllä oppi niin monesta asiasta, mitä siinä teki. Hän voisi tehdä toisia. No siis joo. Ensi vuosi alkaa olla melkein tähän. Ja kyllä, siis ihan ehdottomasti. Että sitten se, että tekeekö vaikka pelkän lammasteurastamon vai tekeekö sitten semmoiset, missä tehdään molempaa, niin se on taas toinen juttu, mutta lampaille ainakin ihan ehdottomasti. Jos puhutaan kustannuksista, niin pelkkä lammasteurastamo, niin sen saa sitten huokeasti halvemmalla kuin sitten ihan nautateurastamo. Kaikki lujuusrakenteet ja muut vaikuttaa siihen, että ihan ehdottomasti mahtuu toinen tai jopa kolmaskin lammasteurastamo tänne. Että olisi enemmän kuin tervetullut. No siis ainakin se, että ruokavirastoa ei tarvitse pelätä, niitä lakeja ja pykäliä ei tarvitse pelätä, niitä tarkastuksia ei tarvitse, että kaiken kanssa pärjää. Omavalvontahan on se kaiken perusta, mikä tehdään silloin, kun aloitetaan tekemään teurastamoa. Tavallaan ja sitten kun perustaa sen työnsä siihen, niin tavallaan silloin tekee kaiken oikein, kun se on hyväksytty se omavalvonta. Sitä ei tarvitse niin kuin pelätä. Työmäärä on iso. Sitten justiin se, että kun ollaan eläviä eläinten kanssa, niin se ei aina mene sillä lailla. Tavallaan siinä teurastuspäivänä. Siinä voi tulla vähän hidastetta tai joku teukkaro tai jotain semmoista, että varautuu niin yllätyksiin. Että se on vaan niin kuin eläimen hyväksi, jos joku haluaa tehdä semmoisen pienen teurastuksen, me saataisiin niin kuin niitä lisää tähän, tavallaan tähän lähialueelle. Se on vaan sille, niin kuin sille eläimelle hyväksi, että sitä ei tarvitse viedä mihinkään kauemmaksi. Tavallaan niin kuin eläimen parhaaksi, niin ilman muuta.